Tämä pelisalissa 5 minuuttia jälkeen, jos on mitään elektronisia laitteita muuta kuin järjestelmä, niin jos teillä on joku puhelin ja muuta ja haluaa jutella tai edes katsoa sitä, niin menkää jonkin muualle. Se on vaan semmoinen pidesääntö, että pitää sen suomikista istuttaa. Eli näin. Semmoinen, että jos huomaatte tuloksissa virheitä, niin kertokaa mulle. Mä hoidan sen asian sitten. Korjaan ne tulokset, että teen viimeiset parit sen. Se on vanhat, eli katsotaan kirjoittaa, että